Muistan, kun tämä kuva otettiin. Elämäni valokuvien kanssa alkoi jo hiekkalaatikossa. Isäni otti kuvia, kehitti filmit ja vedosti kuvat. Opin, että kamera ja valokuva kuuluvat elämään. Ensimmäisen kamerani ostin opiskeluaikoina 70-luvulla. Se oli Cosina-merkkinen järjestelmäkamera. Sitä sitten kantelin mukanani, kun innostusta kuvaamiseen löytyi. Muistaakseni opiskelijoilla oli käytettävissään pimiö- ja vedostusvälineet. Tämä kuva on vanhalta hammasklinikalta, joka sijaitsi Fabianin kadulla. Kuten näkyy, yksityisyyden suojaa ei silloin ollut ja moni muukin asia oli aika eri tavalla kuin nykyisin. Kuljettelin kameraa mukana myös matkoilla. Missä mahtoi olla tämä hieno satama? No, tämähän on neuvostoajan Tallinna. Aika eri paikka kuin nykyisin. 90-luvulle tultaessa aloin ottaa diakuvia ja myös värinegatiivikuvia, jotka sai näppärästi kehitettyä ja tulostettua viemällinen valokuvausliikkeeseen. Itse en koskaan kehittänyt värifilmejä enkä vedostanut niitä. Diakuvia varten oli tietysti projektori. Diaesityksiä saattiin sitten pitää esimerkiksi kylään tulleille ystäville. Paperikuvia minulla oli laatikossa ja jos aikaa riitti, kokosin niitä albumeihin. Tämä kuva on Kaliforniasta Antsaboregon autiomaasta ja siinä on minun poikani Oskari ihmettelemässä kaktusten kukintaa. Ja tietenkin otin myös niin sanottuja kotivideoita. Sitä varten minulla oli Sony Handycam videokamera. Video tallentui näppärälle pienelle mini-DV-kasetille ja videoita katsottiin sitten soittimella, jonka sai liitettyä televisioon. Kanteessa. Mä en osaa soittaa, kun tässä on ihan eri virka. Tässä isä puhuu, tässä äidin näet. Tässä puhuu, kaikki näyttävät. Iloisina nyökkään. Tässä kanteessa ei ole mitään sellaista virettä. No olkoon sitten tääkin. Tässä isä puhuu, kaikki näyttää. Iloisina nyökkäävät toisille vaan. Korvansa kiristiin nämä puputsaa. Tutkijan töissä käytin perinteistä filmiä. Ensin lähinnä mustavalkoista ja myöhemmin myös värifilmiä. Näissä kuvissa on 2 solua, joiden proteiineja on värjätty fluoresoivilla merkkiaineilla. Valon aallonpituutta muuttamalla soluista voidaan saada esiin erilaisia rakenteita. Kuvat on siis otettu mikroskoopissa kiinni olleella kameralla. Olen sitten itse kehittänyt filmit ja vedostanut kuvat. Sitten tulivat kamerat, jotka käyttivät APS-filmiä. APS tarkoittaa Advanced Photo System. APS-järjestelmässä on koteloon pakattu pieni filmi, jonka lataus ja poisto on yksinkertaista ja sen kehitysprosessi on automatisoitu. Minulla oli Canon Ixus-merkkinen kamera. Tätä pientä kameraa oli helppo kuljettaa mukana kaikkialla. 2000-luvun alussa tulivat sitten digitaaliset kompaktikamerat. Minun ensimmäinen digitaalinen kompaktikamerani oli Canon Digital Ixus. Aluksi oli tavallista, että ihmiset halusivat vedostaa digikuvansa paperille.
Minulla oli tätä varten pieni Canon selfie-tulostin. Tämä kuva on Fuerteventuralta. Tuo laiva ei ole enää tuolla rannalla. Se on saatu sieltä pois. Hampaita ja kasvoja kuvasin kauan filmikameralla, koska siihen minulla oli makroobjektiivi ja rengassalama. Siirtyminen digikameraan tapahtui vasta vähitellen, koska digikameroilla ei saanut yhtä hyviä kuvia. Sitten alkoi puhelimiin tulla kameroita, mutta vasta iPhonein myötä yleistyi puhelimen käyttö kamerana. Minä hankin ensimmäisen iPhoneni vuonna 2011 ja tämä kuva on otettu tuolla iPhoneilla. Sitä oli mukava kantaa mukana kaikenlaisilla retkillä. iPhoneilla oli myös kiva tehdä videoita. Ensimmäisen digitaalisen järjestelmäkamerani hankin vuonna 2012. Se oli kroppikenno Canon. Aloin sitten tietysti myös käydä kursseilla, koska kuvaaminen tuntui todella hankalalta. Kuvasin kaupunkimaisemaa. Tuo on siis entinen merimuseo kuvattuna Tervasaaresta. Ja kuvasin merenrantoja. Keväisin kuvasin kukkia. Ja yritin opetella kuvan käsittelyä. Tämä kuva on esimerkki siitä, kuinka minulla ei ollut aavistustakaan siitä, miltä valmiin kuvan tulisi näyttää. En tiennyt, mitä kuvalle tulisi tehdä ja näin jälkikäteen ajatellen ihmettelen, mitä olen halunnut tehdä tälle kuvalle. Kursseilla opettelin kaikenlaisia tekniikoita ja lähestymistapoja. Tässä aika lailla liioiteltu Orton efekti. Kokeilin monenlaisia niin sanottuja luovia tekniikoita. Tässä linssin edessä on lasinen suodinlevy, jonka päälle on sivelty vaseliinia. Vaseliini on tuolla yläreunassa. Makrokuvaus oli minulle tuttua jo filmikameran ajalta, joten makroobjektiivi oli ensimmäinen hankintani myös digikameraan. Tässä pihalta poimittu kukka kelluu vesiastiassa ja valaistuksena on punainen LED-valo. Kun opin enemmän Photoshopin käyttöä, kokeilin myös monenlaisia manipulaatioita. Tässä 2 irtohaituvaa on aseteltu sopiviin paikkoihin. Myös iPhoneen hankin lisukkeeksi makrolinssin. Hyppyhämähäkki Vaapukalla näyttää ihan hyvältä myös puhelimella otetussa kuvassa. Sitten tulivat NAFO-opinnot ja niihin liittyvät matkat ja tehtävät. Tässä on kurssijulkaisumme kansilehti. Koska olin itse toimittaja, oikolukija ja taittaja, sain myös kanteen oman kuvani. Lopputyönä oli luontokuvien näyttely 2 itä-helsinkiläisessä kirjastossa. Ja tänään ollaan tässä. Olen kuvannut luontokuvia, mutta myös kuvia Kruununhaan asukasyhdistyksen Kronikka-lehteen. Ja 3 vuotta olen kuvannut Uuden Hakaniemen sillan rakennustyömaata. Seuraavaksi haluan syventyä videon tekoon.
Ja mitä sen jälkeen tulee, se jää nähtäväksi.